Onko sulla kaikki? Loistava ilma lähtee kalaan. Tippuu nää tavarat. Joo. Tää minä tuon verkkoon kiinni. Ootko nää valmiit? Päivä vielä. Täällä on Kalaa tänään syödään. Pysyykö tää kiinni? On tääkin vähän heikosti, mutta tämä nyt ainakin näyttäisi, että tämä on ihan kunnolla täällä kiinni. Ei tämäkään mihinkään tästä lähde. Me laitettiin vanhat omistustarvikkeet verkon painoksi. Keskö sinä niille parempaa uusiokäyttöä? Ota haaste vastaan Facebookissa leija.fi.